No niin. Kolossalaiskirja 3. luku 1. jakeesta alkaen. Jos te siis olette herätetyt Kristuksen kanssa, niin etsikää sitä, mikä on ylhäällä, jossa Kristus on, istuen Jumalan oikealla puolella. Olkoon mielenne siihen, mikä ylhäällä on, älköön siihen, mikä on maan päällä. Sillä te olette kuolleet. Huomaatteko? Sillä te olette kuolleet. Ja teidän elämänne on kätkettynä Kristuksen kanssa Jumalassa. Kun Kristus meidän elämämme ilmestyy, silloin tekin hänen kanssaan ilmestytte kirkkaudessa. Kuolettakaa siis maalliset jäsenenne, haureus, saastaisuus, kiihko, paha himo ja ahneus, joka on epäjumalan palvelusta, sillä niiden tähden tulee Jumalan viha. Ja niissä tekin ennen vaelsitte, kun niissä elitte. Mutta nyt pankaa tekin pois ne kaikki, viha, kiivastus, pahuus, herjaus ja häpeällinen puhe suustanne. Älkää puhuko valhetta toisistanne, te jotka olette riisuneet pois vanhan ihmisen tekoinensa, ja pukeutuneet uuteen, joka uudistuu tietoon luojansa kuvan mukaan. Ja tässä ei ole kreikkalaista, eikä juutalaista, ei ympärileikkausta, ei ympärileikkaamattomuutta, ei barbaaria, ei skyyttalaista, ei orjaa, ei vapaata, vaan kaikkia kaikissa on Kristus. Pukeutukaa siis te, jotka olette Jumalan valituita, pyhiä ja rakkaita, sydämelliseen armahtavaisuuteen, ystävällisyyteen, nöyryyteen, sävyisyyteen, pitkämielisyyteen. Kärsikää toinen toistanne. Ja antakaa toisillenne anteeksi, jos kenellä on moitetta toista vastaan. Niin kuin Herrakin on antanut teille anteeksi, niin myös te antakaa. Mutta kaiken tämän lisäksi pukeutukaa rakkauteen, mikä on täydellisyyden side. Ja vallitkoon teidän sydämissänne Kristuksen rauha, johon te olette kutsututkin yhdessä ruumiissa, ja olkaa kiitolliset. Runsaasti asukoon teissä Kristuksen sana. Opettakaa ja neuvokaa toinen toistanne kaikessa viisaudessa, psalmeilla, kiitosvirsillä ja hengellisillä lauluilla, veisaten kiitollisesti Jumalalle sydämissänne. Ja kaikki, minkä teette sanalla tai työllä, kaikki tehkää Herran Jeesuksen nimessä, kiittäen Isää Jumalaa hänen kauttansa. Jätetään tähän. Eikö ole valtava luku tähänkin asti? Jos te siis olette herätetyt Kristuksen kanssa. Kurkataanpas roomalaiskirjeen 6. lukua välillä. Roomalaiskirjeen 6. luvussa... Aivan siitä alusta alkaen, mitä siis sanomme? Onko meidän pysyttävä synnissä, että armo suureksi tulisi? Paavali kyselee, onko meidän pysyttävä synnissä, että armo suureksi tulisi? Hän vastaa itsellensä, pois se, me jotka olemme kuolleet pois synnistä, kuinka me vielä eläisimme siinä? Me, jotka olemme kuolleet pois synnistä. Kuolleet pois synnistä. Tuossa äsken sanottiin, te, jotka olette kuolleet. Minä tuota nuppineulaa äsken tuossa etsin. Löysinkin, mutta kerkisin laittamaan tuohon seinälle. Rukouspalvelu voisi pyytää seuraavan kerran nuppineula kädessä, että olemmeko me kuolleet.
kevennä näin vähän, mutta että herättäisin sinua ajattelemaan ja tutkimaan, mitä Jumalan sana ilmoittaa. Jos me, jotka olemme kuolleet pois synnistä, kuinka me vielä eläisimme siinä? Paavali oikein ihmettelen kysyy sitä. Ja ensin sanoo, että pitääkö meidän synnissä elää? Pitääkö meidän pysyä synnissä? Että tämä armo tulisi suureksi. Hän kumoaa, että pois se. Ja hän ihmettelee, että me, jotka olemme kuolleet pois synnistä, kuinka me vielä eläisimme siinä? Vai ettekö tiedä, että me kaikki, jotka olemme kastetut Kristukseen Jeesukseen, olemme hänen kuolemaansa kastetut. Kuolemaansa kastetut. Niin olemme siis yhdessä hänen kanssaan haudatut kasteen kautta kuolemaan, että niin kuin Kristus herätettiin kuolleista Isän kirkkauden kautta, samoin pitää meidänkin uudessa elämässä vaeltamaan. Kirkkaudessa herätettiin kuolleista Isän kirkkauden kautta, niin samoin pitää meidänkin uudessa elämässä vaeltamaan. Kysymys on nyt hyvin, hyvin tärkeistä asioista, että me ymmärtäisimme. Sillä jos me olemme hänen kanssaan yhteen kasvaneita yhtäläisessä kuolemassa, niin olemme samoin myös yhtäläisessä ylösnousemuksessa, kun tiedämme sen, että meidän vanha ihmisemme on hänen kanssaan ristiin naulittu, että synnin ruumis kukistettaisiin, niin ettemme enää syntiä palvelisi. Mutta kun me tänä päivänä katsomme elämää, mitä uskovat elävät, niin on huomattava ero siihen, mitä uskovan elämä on, kuin me luemme täältä sanasta. Ehkä me emme tiedä, mitä on tapahtunut meille, kun meidät on kasteen hautaan upotettu yhdessä Kristuksen kanssa. Hänen kuolemaansa, kun sinne veden alle on laitettu meidät kuolemaan, se on tullut yhtäläisestä kuolemasta osaksi Kristuksen kanssa, kun hänet ristiin naulittiin. Hänet ristiin naulittiin ja haudattiin, ja hän nousi kolmantena päivänä ylös. Että meidän vanha ihmisemme, meidän vanha syntinen ruumiimme, synti kukistettaisiin meidän ruumiissamme. Niin meidän täytyy kasvaa yhtäläisessä kuolemassa Kristuksen kanssa. Tietäen, että meidän vanha ruumiimme, vanha syntinen ruumiimme on kuollut. On kuollut. Se on kuollut. Sillä jos me olemme hänen kanssaan yhteen kasvaneita yhtäläisessä kuolemassa, tässä on tämä ehto meidän vaelluksellemme. Että jos tämä ensimmäinen osio on meidän ymmärrykseemme tullut, ja me olemme ottaneet vastaan sen uskossa, koska se ei ole meidän tekomme, me emme voi saada syntejä sovitettua. Me emme voi antaa mitään Jumalalle, että me voisimme saada syntimme anteeksi. Me saisimme synnit sovitettua jollain tavalla, että me tekisimme jotain, tai pyytäisimme jotain, tai eläisimme jotenkin, niin me tekisimme Jeesuksen kuoleman täysin turhaksi. Me tekisimme täysin turhaksi ja tyhjäksi Jeesuksen työn. Jos me itse kuvittelisimme, että me jollain elämämme tavalla tai teolla tai sanoilla voisimme ansaita sovituksen Jumalalta. Vaan se täytyy ottaa uskossa vastaan. Me vaellamme uskossa, emmekä näkemisessä. Me vaellamme uskossa Jeesukseen, joka tarkoittaa sitä, että me vaellamme uskossa hänen sanansa, minkä hän on ilmoittanut. Me uskomme, mitä hän on ilmoittanut tässä sanassa, ja sen mukaan me vaellamme.
Jos me kasvaisimme siis yhtään kasvaneita, olisimme yhtäläisessä kuolemassa, niin seuraisi tämä toinen osa, niin olemme samoin myös yhtäläisessä ylösnousemuksessa, kun tiedämme sen, että meidän vanha ihmisemme on hänen kanssaan ristiin naulittu, että synnin ruumis kukistettaisiin, niin ettemme enää syntiä palvelisi. Koska meidän ruumiissamme on ja pysyy niin kauan kuin me tässä ruumiissa elämme, niin se synti. Mutta että me olisimme kukistettu sille ruumiille, sille lihan mielelle, niitä jäsenissä vaikuttavia himoja vastaan, jotta me olisimme kuolleet niille, niin meidän täytyy uskossa ottaa vastaan, että me kertakaikkisesti kuolimme yhdessä Kristuksen kanssa ristillä ja haudattiin kasteessa, että me voisimme alkaa elämään ylösnousemuselämässä. Me elämme ylösnousemuselämässä yhdessä Kristuksen kanssa, koska tässähän me sanoimme tai luimme Kolossalaiskirjeen 3. luvussa. Kolmannessa jakeessa, sillä te olette kuolleet ja teidän elämänne on kätkettynä Kristuksen kanssa Jumalassa. Meidän elämämme on siis Kristuksessa kätkettynä Jumalan luona. Tämä on hyvin vaikeata meille ymmärtää, koska se ei ole järjen kysymys. Me emme voi järjellämme elää uskossa, vaan usko on luja luottamus siihen, mitä toivotaan. Ojentautuminen sen mukaan, mikä ei näy. Tai varmuus sen mukaan. Varmuus siitä, mikä ei näy. Riippuu käännöksestä. Sillä, joka on kuollut, 7. jakeessa siellä Paavali kirjeen roomalaisille. Sillä, joka on kuollut, se on vanhurskautunut pois synnistä. Me olemme vanhurskautuneet pois synnistä, jos me olemme kuolleet Kristuksen kanssa yhdessä. Mutta jos olemme kuolleet Kristuksen kanssa, niin me uskomme saavamme myös elää hänen kanssaan. Tietäen, että Kristus sitten, kun hänet kuolleista herätettiin, ei enää kuole. Kuolema ei enää häntä vallitse. Sillä minkä hän kuoli, sen hän kerta kaikkiaan kuoli pois synnistä. Mutta minkä hän elää, sen hän elää Jumalalle. Niin tekin pitäkää itsenne synnille kuolleina, mutta Jumalalle elävinä Kristuksessa Jeesuksessa. Meidän täytyy pitää itseämme synnille kuolleina. Se on meidän tietoinen valinta, että me tietoisesti alamme pitämään itseämme synnille kuolleina. Että meidän kuolevaisessa ruumiissamme ei hallitse enää synnin ruumis, vaan että se on yhdessä elämä Kristuksessa kätkettynä Jumalan luona. Kiinnittäkää katseenne ylös taivaallisiin. Älkääkä mieltänne tänne maailmaan, tähän maalliseen. Älköön siis synti hallitko teidän kuolevaisessa ruumiissanne, 12 jakeessa, niin että olette kuuliaiset sen himoille. Älkääkä antako jäseniänne vääryyden aseeksi synnille, vaan antakaa itsenne kuolleista eläviksi tulleina Jumalalle ja jäsenenne vanhurskauden aseeksi Jumalalle. Älköön siis synti hallitko teidän kuolevaisessa ruumiissa, niin että olette kuuliaiset sen himoille. Koska nämä himot viettelevät meitä. Minkälaiset tahansa on meidän himomme, ne ovat yksilöllisiä. Joillakin on himo toisenlaisiin asioihin hyvin voimakas, ja toisella voi olla johonkin pienempiin asioihin. Toisella voi olla suuremmat heikkoudet ja toisella pienemmät heikkoudet. Mutta tässä on se meidän valintamme ja tiemme. Että kun me olemme tulleet uudesti syntyneeksi kristityksi, niin meidän täytyy alkaa elämään sen mukaan, että me olemme uusi luomus Kristuksessa. Me olemme uusi luomus.
uusi, täydellisesti uudeksi luotu hänen henkensä kautta. Mutta se vanha liha, se vanha synnin ruumis, se vain tulee ja roikkuu mukana. Niin meidän ei tarvitse enää ajatella, mitä se vanha Aatami tai Eeva haluaa, koska me emme palvele sitä syntiä enää. Ja Jumala kehoittaa meitä, että me emme todellakaan palvelisi sitä synnin himoa meidän jäsenissämme. Olkoon se sitten mikä tahansa. Jos sinä Jaakobin kirjeestä katsot ensimmäistä luvusta 13 jakeesta alkaen, niin siinä puhutaan tästä himosta. Jaakobin kirjan ensimmäistä luvusta 13 jakeesta 16 jakeeseen. Älköön kukaan kiusauksessa ollessaan sanoko, Jumala minua kiusaa. Jaakobin kirjan ensimmäinen luku 13-16 jakeet. Älköön kukaan kiusauksessa ollessaan sanoko, Jumala minua kiusaa, sillä Jumala ei ole pahan kiusattavissa, eikä hän ketään kiusaa. Vaan jokaista kiusaa hänen oma himonsa, joka häntä vetää ja houkuttelee. Kun sitten himo on tullut raskaaksi, synnyttää se synnin, mutta kun synti on täytetty, synnyttää se kuoleman. Älkää eksykö, rakkaat veljeni. Yhtä lailla voi sanoa, älkää eksykö, rakkaat sisareni. Jokaista meitä kiusaa meidän jäsenissämme olevat himot. Himo, se on luonnollinen asia. Se on luonnollinen asia, että meillä on erilaisia himoja, koska ne pysyvät meissä. Täällä Galattalaiskirjeen 5. luvussa puhutaan näistä lihan himoista, näistä lihan teoista, jossa mainitaan muun muassa tällaisia lihan teot ovat ilmeistä, ne ovat 19. jakeesta alkaen haureus, saastaisuus, irstaus, epäjumalan palvelus, noituus, vihamielisyys, riita, kateellisuus, vihat, juonet, eriseurat, lahkot, kateus, juomingit, mässäykset ja muut sen kaltaiset, joista teille edeltäpäin sanon, niin kuin jo ennenkin olen sanonut, että ne, jotka semmoista harjoittavat, eivät peri Jumalan valtakuntaa. Jos ajatellaan, että muut sen kaltaiset, niin se listahan on aika suuri. Jos ajatellaan tätä vihamielisyyttä, riitaa, esimerkiksi vihamielisyyttä ja riitaa. Ne ovat hyvin lähekkäin toisiansa. Meillä helposti tulee himo, kun joku ihminen tulee meidän eteemme. Meillä tulee ehkä joku ajatus, kun hän puhuu jotain, että tuo ei sovi minun korvilleni, tai tuo ei sovi minun uskooni, tai tuo ei sovi minun luonteeseeni. Ja meillä löytyy sellainen himo tuolta itsestämme, että me ärsynnymme. Me ärsynnymme tätä henkilöä kohtaan, ja silloin meissä voi nousta vihamielisyys. Jos me annamme tälle vihamielisyydelle periksi, että tuo himo, kun se syttyy, niin että se menee eteenpäin, niin se synnyttää silloin sen vihamielisyyden reaktion, eli vihastumisen. Silloin me olemme tehneet jo syntiä. Siinä vaiheessa, kun himo tulee raskaaksi, se synnyttää synnin. Se ikään kuin kasvaa meillä. Me voimme laskea lampaita tai me voimme laskea 1-10. Me voimme pureskella hampaita, kun tämmöinen tilanne tulee.
ja nieleskellä. Yrittää kärsivällisesti kestää siinä tilanteessa ja toinen osapuoli vain jatkaa siinä ehkä sitä omaa virttänsä, nalkuttamistansa tai provosoi meitä jollain tavalla. Vihollinen on siinä tekemässä sitä Jumalan sallimuksesta, että Jumala osoittaisi meissä, että meissä on tällainen himo. Jumala ei meitä kiusaa, mutta hän osoittaa tämän vihollisuuden kautta meissä olevan himon jäsenissämme. Ja hän silloin haluaa, että me emme alistuisi sille synnille, joka himosta seuraa, vaan että me taistelisimme verille asti vastarintaa tehden, että se ei synnyttäisi syntiä tuo himo meidän jäsenissämme. Tällä tavalla kuoletamme hengellä lihan teot. Tällä tavalla kuoletamme hengellä lihan teot, olkoon se lihan teko, himo, mikä tahansa. Mutta Jumala edellyttää meiltä, että me vaellamme Kristuksessa. Jumala edellyttää meiltä, että me vaellamme hengessä, ette me lihan tekoja toteuttaisi. Koska jos me toteutamme lihan tekoja ja harjoitamme niitä jatkuvasti, tekemättä parannusta niistä, taistelematta verille asti vastarintaa tehden syntiä vastaan, niin me emme voi periä Jumalan valtakuntaa. Me teemme tyhjäksi Jeesuksen ristin työn, jos me pidämme halpana hänen uhrinsa. Minä tiedän, että tämmöisestä asiasta ei puhuta tänä päivänä tarpeeksi. En tiedä, puhutaanko ollenkaan. Koska me vaellamme tänä aikana niin monenlaisissa synneissä, uskovat veljet ja sisaret. Se himo voi olla mikä tahansa meidän elämässä. Jollekin se lankeemus voi olla tämä vihastuminen, kiivaus tai joku tuomiohenki. Meidän mielen alueella me käy jatkuva sota. Ja sen takia Jumala käskee meidän uudistua mielemme hengeltä. Hän käskee uudistua meidän mielemme hengeltä. Älkääkä mukautuko tämän maailman ajan mukaan, vaan muuttukaa mielenne uudistuksen kautta tutkiaksenne, mikä on Jumalan tahto, hyvää ja otollista. Roomalaiskirje 12.2 jakeessa. Hän ilmoittaa näin, ja hän ilmoittaa Efesolaiskirjeen siellä, muistaakseni 4. vai 5. luvussa, joku 23 jakeessa siellä, että muuttukaa mielenne uudistuksen kautta. Meidän velvollisuutemme on taistella, kilvoitella, eikä antaa periksi vihollisen juonille, jotka ovat meille tunnetut. Jollekin voi olla, että se liittyy syömiseen tai juomiseen tai nautintoaineisiin. Tuo synti elämä. Voi olla himo syödä, voi olla himo juoda, voi olla himo ottaa nautintoaineita. Mutta se on väärin, jos me annamme himolle periksi. Jumala on antanut meille tämän ruumiimme. Se on Jumalan temppeli. Se on Jumalan temppeli ja sitä ei saa turmella millään tavalla, ei ylen syömällä, ei ylen juomalla, eikä myrkyttämällä sitä millään tavalla. Ettekö tiedä, että te olette Jumalan temppeli, joka Jumalan temppelin turmelee, hänet Jumala turmelee. Ja tämä on niin totinen paikka, että me paljon sairastamme sen tähden, kun me emme usko, että Jumala on oikeudenmukainen Jumala. Hän pitää koko ajan sanastansa huolen. Hän valvoo tätä sanansa. Ja jos me emme noudata sanaa, niin hän joutuu kuitenkin itse sitä noudattamaan. Monet psyykkiset sairaudet, monet masentumiset, monet sairaudet meidän sydämessämme voivat tulla siitä, että me olemme olleet tottelemattomia Jumalan sanalla. Jumala ei meitä kiusaa. Hän ilmoittaa, että Jumala ei meitä kiusaa sanassansa, mutta hän antaa meille koettelemuksia, että hän näkisi, että mitä meidän sydämessämme on, että olemmeko me todella halukkaita olemaan hänelle kuuliaisia.
verille asti vastarintaa, sanoi Paavali. Hän haluaa, että me kuolemme kaikelle himolle, kaikelle siitä, mitä meidän vanha luontomme on. Ja Galattalaiskirjan 5. luvussa siellä sanotaan siitä hengen hedelmästä sitten, jossa meidän pitäisi vaeltaa. Ja hän sanoo 24 jakeessa, ja ne, jotka ovat Kristuksen Jeesuksen omat, ovat ristiin naulinneet lihansa himoineen ja haluineen. Siis tästä me tiedämme, että olemmeko me Kristuksen Jeesuksen omia. Olemmeko me ristiin naulinneet meidän himomme ja halumme. Jumala auttaa meitä siinä vaiheessa, kun me tahdomme, kun me taistelemme. Siellä en muista vanhan liiton puolellakin, heti alkuun kun tulin uskoon, niin alkoi Jumala puhumaan näistä, kun luvattuun maahan mentiin, oli näitä kanaanilaisia, hivviläisiä, perisiläisiä, jebusilaisia ja niin päin pois. 7 eri kansalaisuutta. Eri kansaa, heimoa siellä, että ne tuli valloittaa ja kukistaa. Ja näitä 6 Jumalaa vihaa ja 7 kauhistuu on muun muassa sananlaskuissa jossain siellä mainittu tällaisesta, jotka ovat näitä lihantekoja. Ja me puhuvat samoista asioista, kun me mennään elämässä sitä luvattua maata kohden, ja kun me haluamme päästä perille, niin me voitamme nämä vihollisuudet yhdessä Jumalan kanssa, koska Jumala on luvannut antaa voiton heistä kaikista, jos me menemme ja taistelemme. Mutta se vaatii myöskin meiltä sitä, että me tahdomme. Anteeksi, kun mä keskityn, että Jumalan laskit on sama asia muuten mun ymmärrykselle. Että ne on just niitä lihaa. Amen. Joo. Halleluja, kiitos Herra. Aikaan, pari kuukautta aikaa. Joo. Pyhä Henki tavallaan sama asia opettaa meiltä. Joo. Mulla oli se jo 4 vuotta sitten. Ah, okei, niin mulla on pari kuukautta sitten, kuitenkin sama asia. Okei. Mä en ole vielä jakanut sitä kellekään, mutta nyt se oli... No niin, kiitos Herralle, sait vahvistuksen. Mutta Jumala haluaa, että me taistelemme, kun se himo tulee. Me tiedämme, kuinka petollinen on himo meissä. Seksuaalisella alueella me voimme heti ajatella, että himosta kun puhutaan, niin se on seksuaalisella alueella. Mutta se on niin monella alueella. Mutta seksuaalisella alueella tämä himo on laaja. Se on hyvin, hyvin laaja. Ja Jeesus varoitti oikein, että me emme seksuaalisella alueella tekisi haureutta silmillämme. Silmillämme. Hän tiesi, että meidän silmien kautta menee kaikki meidän sydämeen. Silmät katselevat. Silmät eivät kylläänsä saa, sanotaan. Silmät ovat paha. Jos me katselemme vierasta miestä tai naista, riippuen kumpi me olemme, himoiten häntä, että me alamme himoitsemaan tuota toista sukupuolta olevaa. Niin me teemme synnin. Me teemme haureuden synnin. Jumalaa vastaan, itseämme vastaan, mutta myöskin puolisoamme vastaan. Kun tuo himo, että kun mies katselee kaunista naista silmillänsä, se voi tapahtua luonnossa, kun nainen kulkee varsinkin kesäaikana. Ja siellä kulkevat pienissä vaatteissa, jopa seurakunnissa tänä päivänä, asettaen kompastuskiviä uskovien veljien luokse. Seurakunnan vanhimpien ja paimenen täytyisi ottaa kuri käyttöön seurakunnassa ja laittaa asusteet kuntoon. Koska se ei ole Jumalan lasten tapa pukeutua, että rinnat ovat puoliksi paljaana ja navat ja muut systeemit näkyy ja lyhyet hameet. Se ei ole Jumalan tahto. Mutta nämä himot heräävät miehillä, jotka eivät ole vapautuneet siitä. He katselevat ja vilkuilevat naisia ja he saattavat katsella myöskin niitä, nettisivuilla, lehdissä, joka puolella. Ja tuo himo, kun se aiheuttaa sen, että se tulee raskaaksi.
Se alkaa tuntumaan, että nyt tälle täytyy tälle raskaudelle päästä ulospääsy. Ja silloin kun Jeesus sanoi, että jos teidän oikea kätenne viettelee teitä, niin hakkaa se poikki. Sillä parempi on sinun päästä ilman kättä taivasten valtakuntaa, kuin joutua molemmat kädet tallella helvettiin. Niin monessa perheessä miehet harjoittavat haureutta. Niin monessa perheessä miehet harjoittavat haureutta ensin silmillänsä ja sen jälkeen käden teoilla. Ja se ei riitä, että tekee parannuksen Jumalan kasvojen edessä, vaan se täytyy tehdä myöskin puolison edessä. Samalla tavalla harvemmat naiset ovat tässä synnissä kiinni. Se on, no, tuo sana nyt ehkä on vähän huono, mutta kuitenkin se on mielikuvitusta ja niin poispäin, mutta mielen alueella tapahtuvaa. Ja me yhdymme silloin riivaaja henkiin. Koska mielikuvissamme teemme sitä. Me yhdymme riivaaja henkiin. Ja se turmelee avioliiton ja se turmelee meidän ruumiimme. Tällaisia himoja on kaikenlaisia meidän elämässä, rakkaat ystävät. Mutta niistä täytyy tehdä parannus. Ja täytyy tehdä täysin selvä ero synnin kanssa leikkimisestä. Ajattelen nyt, rakas ystävä, että kun meidän elämämme on kätkettynä Kristuksessa, taivaallisissa, meidän tulisi etsiä sitä, mikä on ylhäällä, jossa Kristus on istuen Jumalan oikealla puolella. Ja meidän mielemme olkoon siihen, mikä ylhäällä on, älköön siihen, mikä on maan päällä. Meidän elämämme on kätkettynä. Meidän elämämme. Jeesus on kuollut meidän puolestamme. Hän on kantanut meidän syntimme. Hän otti pois maailman synnit. Katso Jumalan karitsa, joka poisottaa maailman synnin. Hän on päällensä laittanut kaiken tuon synnin ja saastan. Sinun ja minun synnin ja saastan. Hän on sen ottanut. Ja hän aina kun hän vaelsi, vielä ennen kuin hän meni ristille, hän aina kun hän vaelsi, hän armahti syntistä. Hän armahti syntisiä ihmisiä. Ja hän tänäkin päivänä armahtaa syntisiä ihmisiä, jotka tulevat hänen luoksensa. Mutta hän aina teroitti sitä, että kun hän antoi anteeksi, ettei enää uudestaan tekisi syntiä. Betesdan lammikolla, jos me luemme Johanneksen evankeliumin 5. luvussa, muistaakseni se on 5. vai 4. luku, Betesdan lammikolla olevasta syntisestä miehestä, 5. luvussa, niin siellä Betesdan lammikolla oli näitä sairaita, rampoja, sokeita ja muita. Ja siellä aina tuo enkeli tuli, joka kuohutti tuota veden pintaa, vaikka se tässä 3.8 käännöksessä tuo 4. jae onkin poistettu. Mutta se 3.8 poistettu 4. jae lukee näin, altaaseen näet laskeutui aika ajoin enkeli ja kuohutti veden. Se, joka veden kuohuttamisen jälkeen ensimmäisenä astui, siihen tuli terveeksi, sairastipa mitä tautia tahansa. Niin siellä oli tämä 38 vuotta sairastanut mieshenkilö. Hän oli siellä odottanut, että joku tulisi auttamaan, että veisi tuonne lammikkoon, kun tuo enkeli tulee. Mutta kukaan ei koskaan tullut auttamaan häntä. Jeesus oli nähnyt tämän, kun hän tuli vain Jeesus tämän Betesdan lammikon miehen luokse. Kysyi, että tahdotko sinä tulla terveeksi? Hän tiesi, että hän on 38 vuotta sairastanut ja hän kysyi vain, tahdotko sinä tulla terveeksi?
Ei hän välittänyt, vaikka tuo mies alkaa selittämään, että minua ei kukaan auta. Ei hän välittänyt sitä, kun hän ilmaisi katkeruutensa sydämessänsä. Hän ilmaisi katkeruutensa heti sydämessänsä, kun ei hän edes kuullut, mitä Jeesus kysyi häneltä. Hän ei nähnyt, että Jumalan poika on hänen vierellänsä. Jumalallinen parantava voima oli hänen yllänsä, mutta hän oli katkera. Hän vain valitti, että kukaan ei koskaan tule auttamaan minua Betesdan lammikolle, joka tarkoittaa, onko se armohuone, armon huone aramean kielellä. Armon huone. Joku voi tänäkin päivänä sairastaa jossain ja valittaa, että kun kukaan ei vie minua armon huoneeseen, eli rukoushuoneeseen tai Jumalan palveluspaikkaan. Kukaan ei minua vie ja pysyy katkerana sairautensa kanssa kahleissa ja siteissä, mutta ei ymmärrä, että Jumalan poika Jeesus on hänen vieressänsä, koska hän antoi Isän lupauksen mukaisesti koko lihan päälle tulla Pyhän Hengen. Pyhä Henki vuodatettiin kaiken lihan päälle. Jeesus vaelsi maan päällä vain niissä paikoissa, missä hän kerkisi. Mutta Pyhä Henki on kaikkialla maailmassa, jokaisen sairaan luona. Ja hän vain tarttuisi tuohon viitan liepeeseen kiinni, siihen lupaukseen, että Jeesus on hänenkin parantajansa. Koska hän on kantanut jo kaikki meidän sairautemme. Hän on kantanut jo meidän sairautemme. Eikä tarvittaisi muuta kuin katsoa, että nyt tässä hetkessä minä voin tarttua uskossa, en näkemisessä. En minä näe, Jeesus, sinun viitan lievettä missään roikkuvaa minun huoneessani. En minä voi tarttua, mutta kun laittaisi silmä kiinni ja uskossa sanoisi, että minä tartun nyt, Jeesus, sinun viitan liepeeseesi. Sinä olet täällä, koska Pyhä Henkesi on kaiken lihan päällä. Sinä olet tässäkin huoneessa, Herra, sillä sinä olet täällä. Pyhän Henkesi kautta. Ja minä tartun sinun viitan liepeeseesi, niin kuin verenjuoksutautia sairastanut nainen. Kun me saisimme uskon hengen tarttua vain, niin sairautemme jäisi ristille. Vain ja ainoastaan usko, niin hetkessä me paranisimme. Jeesus antaa sen uskon, kun me tartumme hänen lupauksiinsa. Mutta jos me olemme katkeria, jos me olemme katkeria, me emme edes näe, että Jeesus on meidän vierellämme. Me vain olemme siinä katkeruuden kalkissa ja siteissä kiinni, jotka valehtelija on lyönyt meidän ympärillemme. Että sinä olet nolla, sinusta ei ole mihinkään, sinä et koskaan parane, ei sinusta ole mitään käyttöä. Sinä et voi, koska sinä olet niin vanha jo. 100-vuotias oli parantunut, tänään saimme kuulla. Hallelujaa! Mitäs perkele siihen sanot, oliko liian vanha? Hallelujaa! Jeesus sanoi, että ei ollut, oli vielä nuori. Tyttönenkö se oli vai? No niin, hallelujaa. Mutta tämäkin Betesdan lammikolla katkeruudessansa ei huomannut. Mutta Jeesus ei välitä siitä. Ei Jeesus välittänyt siitä, vaan silloin kun hän tulee sinun luoksesi, hän sanoo sinulle, että tahdotko tulla terveeksi? Tahdotko tulla terveeksi? Ja hän vain sanoi, että nouse, ota vuoteesi ja käy. Ja mies tuli kohta terveeksi ja otti vuoteensa ja kävi. Oli niin järkyttynyt varmaan hetken aikaa, kun ne aina vaan jauhoi sitä omaa katkeruuttaansa, ei huomannut, että on terve jo. Niin, kun tässä sanotaan, että mies tuli kohta terveeksi, sehän voi olla, että heti kohta, mutta kuitenkin. Mutta näin Jeesus tulee meidän luoksemme tänäkin päivänä. Mutta sitten kun hän näki tämän uudestaan tämän, kun ne sapattina oli tämäkin tapahtunut, niin hän tuli taas nuo ihanat uskonnolliset kaverit sinne, että kuka sinut nyt sapattina on parantanut? Kuka ryökäle on sinut sapattina parantanut? Niin, tämä ryökäle-sana täällä Keski-Suomessa on ilmeisesti pahempi sana kuin Pohjanmaalla. Hallelujaa. Minä huomasin tämän, mutta minä nyt koettelin. Halleluja. Onko se täällä paha sana? Niin. Joo, minä kauhistuin tuolla, kun oltiin pohjoisessa käymässä. Päästiin suustani ryökälle, niin minua moitittiin kovasti. Halleluja, niin kuin olisin kiroamaan ruvennut. Halleluja, mutta tässä Jeesus, kun oli parantanut,
niin tosiaan hän ilmestyi uudestaan tälle, siellä näemme, 14. jakeessa, kun hän ihmetteli, että kuka se oli tämä mies, joka otti ja sanoi hänelle näin, kuka paransi. 13. jakeessa, mutta parannettu ei tiennyt, kuka se oli, sillä Jeesus oli poistunut, kun siinä paikassa oli paljon kansaa. Sen jälkeen Jeesus tapasi hänet pyhäkössä ja sanoi hänelle, katso, sinä olet tullut terveeksi, älä enää syntiä tee, ettei sinulle jotakin pahempaa tapahtuisi. Aatelkaa, Jeesus uhkaili. Joku voisi sanoa, jos näin sanoisi, jollekin ihmiselle, että minä rukoilen sinun puolestasi, Jeesus parantaa sinut, mutta älä sen jälkeen enää syntiä tee, ettei sinulle pahemmin kävisi. Niin kyllähän nousisi haloo jo, että uhkaili tuo pastori minua. Mutta Jeesus sanoi näin, mene äläkä enää syntiä tee. Ei hän antanut lupaa tehdä syntiä enää. Ja hän sanoi, että jos hän tekee, hän piilotti siihen tämän, että jos hän tekee syntiä, niin hänelle voi käydä pahemmin. Aviorikkoja naisilla sama asia. Siitä muutama luku eteenpäin 8. luvussa. Tämä syntinen ihminen tuli hänen luoksensa, kun hänet tuotiin sinne. Ja nämä pilkkaajat yrittivät saada Jeesuksen otetuksi kiinni, että mitä hän tekee ja toimii. Me tiedämme tämän kertomuksen. Mutta oletko kiinnittänyt tässäkin huomiota siihen, että kun Jeesus sanoo ja kysyy ensin, että missä ovat sinun tuomitsijasi. Ja kun heitä ei näkynyt, niin sanoo, että en minäkään sinua tuomitse. Niin hän sanoo, mene, äläkä tästä edes enää syntiä tee. Hän armahti, mutta sanoi, että mene, äläkä enää tästä edes syntiä tee. Mutta me tulemme Jeesuksen luokse, haluamme häneltä saada lahjoja, haluamme saada häneltä terveyttä, haluamme saada häneltä apua jos missä muodossa. Sitten hän armossansa kohtaa meitä, auttaa meitä. Me olemme kiitollisia, mutta ehkä kuukauden päästä, ehkä puolen vuoden päästä, huomaamme jälleen taas, että uusi vaiva minun elämässäni, uusi ongelma minun elämässäni, ehkä uusi sairaus minun elämässäni, ehkä jopa sama sairaus uudestaan. Miksi? Mitä nyt on tapahtunut? Ehkä meidän täytyisi silloin tutkia itseämme. Olemmeko me eläneet synnissä? Olemmeko me jatkaneet synnissä? Me kompastumme kyllä. Me teemme tahattomasti syntiä. Siis Jumala armahtaa meidän tahattomia syntejä. Mutta minä ymmärrän, että jos me tahallaan jatkamme synnissä, jos me tietoisesti jatkuvasti elämme synnissä, kun me olemme tulleet totuuden tuntoon, niin Jumalan armo loppuu. Tämä on vaarallisesti sanottu, mutta minä luen sen sinulle hebrealaiskirjan 10. luvusta. Minä en haluaisi leikitellä synnin kanssa, koska Jeesus on kuollut minun syntieni puolesta. Kaikkien minun syntieni puolesta, niin kuin sinun syntiesi puolesta. Että me ymmärtäisimme, että hän ei voi tulla enää uudestaan. Hän ei voi tulla enää uudestaan mennä ristille. Hän kertakaikkisena uhrina kuoli kaikkien syntien puolesta. Hän otti pois maailman synnin. Ja jos me tulemme tietämään ja tuntemaan totuuden, niin kuin me tiedämme, että jos tuossa on vihamies, että jos minä hänet ammun kuoliaaksi, niin se ei ole varmastikaan Jumalan mieleistä.
tahaton kiukku, vihastuminen. Semmoinen, mikä on ollut meissä. Siis kiukku, vihastuminen, joku sellainen lihan teko, joka on möyrinyt ja möyrinyt meidän elämässämme, mutta me emme ole tehneet parannusta siitä. Me emme ole tehneet parannusta siitä. Se voi aiheuttaa jossain vaiheessa uskovan elämän, että kontrolli pettää, koska Jumalan varjelus otetaan pois. Ja sitten käy näin. Jos sinä leikittelet haureuden synnin kanssa, jos sinä leikittelet seksuaalisella alueella, ja sinua joka kerta muistuttaa Pyhä Henki niissä asioissa, mutta et tee parannusta, niin ennen myöhään voi käydä niin, että sinä löydät itsesi jonkun vieraan ihmisen sängystä. Ja se tulee vaikka julkiseksi. Et ole tehnyt parannusta. Olet sitten minkälainen Jumalan palvelija tahansa. Olet sitten minkälainen pyhä tahansa. Jumala ei voi sanansa kieltää. Missä osa-alueessa tahansa. Jumala rakastaa ja varjelee ja armahtaa. Ja hän koko ajan on meitä neuvomassa. Mutta jos me emme ota vastaan sitä. Jos me emme ota vastaan sitä. Niin me lankeamme pahoin. Siksi meidän täytyy valvoa tilaamme. Hebrealaiskirjan 10. luvussa. 26 jakeesta eteenpäin. Sillä, jos me tahallamme teemme syntiä, päästyämme totuuden tuntoon, niin ei ole enää uhria meidän syntiemme edestä, vaan hirmuinen tuomion odotus ja tulen kiivaus, joka on kuluttava vastustaja. Joka hylkää Mooseksen lain, sen pitää armotta kahden tai kolmen todistajan todistuksen nojalla kuoleman. Kuinka paljon ankaramman rangaistuksen luulettekaan sen ansaitsevan, joka tallaa jalkoihinsa Jumalan pojan ja pitää epäpyhänä liiton veren, jossa hänet on pyhitetty, ja pilkkaa armon henkeä. Siis ymmärrätkö, mitä tämä sanoo? Mooseksen lain hylkäämisestä seurasi kahden tai kolmen todistajan nojalla kuolema. Ja sanotaan uhkaillen tässäkin, varoittain tässäkin, korostain, että kuinka paljon ankaramman rangaistuksen luulettekaan sen ansaitsevan, joka tallaa jalkoihinsa Jumalan pojan ja pitää epäpyhänä liiton veren, jossa hänet on pyhitetty, ja pilkkaa armon henkeä. Kuka hän on? Hän on Jumalan pyhä henki. Armon henki, pyhä henki. Pyhän hengen pilkkaa ja anneta anteeksi. Ei tässä eikä tulevaisessa ajassa. Että me ymmärtäisimme Jeesuksen sovitustyön merkityksen meidän elämässämme. Että me ymmärtäisimme, kuinka aralla, tunnolla ja Herran pelossa meidän pitää vaeltaa tänä aikana. Ja vihollinen tekee kaikkensa, että hän hämäisi, pimittäisi ja peittäisi totuuden meiltä. Taistele, rakas ystävä. Taistele, rakas ystävä, syntiä vastaan. Taistele sitä himoa vastaan jo, kun se himo syttyy sinun jäsenissäsi. Ettei se syntyisi, se kuoleman synti siitä ennen pitkään. Että sinä saisit yhdessä voiton Jeesuksen kanssa, yhdessä hengen kautta voiton näistä lihan teoista, että voisit vaeltaa hengessä. Eikä sinun tarvitse kuin ottaa uskossa vastaan se, että Jeesus Kristus on kuollut minun syntiini puolesta, ja minun lihan tekoni, minun himoni on ristiin naulittu yhdessä hänen kanssansa. Että kun se tulee sen lihan teko ja himo kutkuttelemaan sinun korviasi tai silmiäsi tai mitä osa-aluetta tahansa, niin sinä torjut sen ja sanot, että minä olen Kristuksen kanssa ristiin naulittu. Mutta Kristuksessa on sinun elämäsi. Isän oikealla puolella. Ja sinä olet vapaa kaikesta, kun sinä vaellat totuudessa. Sinä olet vapaa, kun sinä vaellat totuudessa. Ja sinä vastustat sanalla, sinä vastustat vihollista. Siksi syö paljon sanaa.
Siksi syö joka päivä sanaa, opettele nämä, mitkä liittyvät tähän vaellukseen, tarkasti, että heti kun himo syttyy, osaat torjua sen, että sinä saat kulkea voittosaatossa, että sinun polkusi, niin kuin vanhurskaan polku, se kirkastuu kirkastumistaan asti, aina sydänpäivään saakka. Että me saamme katsoa yhdessä hänen kasvojansa kirkkaudesta kirkkauteen. Muuttaa henki. Halleluja. Muuttaa Herra, joka on henki. Me katsomme niin kuin kuvastimesta. Kun me näemme, kuinka tuo kirkkaus, joka laskeutuu, se vain kasvaa meissä, kun me vaellamme pyhyydessä. Kun me vaellamme kilvoituksessa ja kiitämme Herraa siitä, että hän on kaiken jo kukistanut Golgatalla. Mutta meillä on taistelu näitä henkivaltoja vastaan. Kun Kristus meidän elämämme ilmestyy, silloin tekin hänen kanssaan ilmestytte kirkkaudessa, sanotaan siinä Kolossalaiskirjan 3. luvussa ja 4. jakeessa. Kun Kristus meidän elämämme ilmestyy, silloin tekin hänen kanssaan ilmestytte kirkkaudessa. Monet sanovat tästä kohdasta, että tämä puhuu Jeesuksen toisesta tulemuksesta. Mutta tämä asiayhteyshän puhuu tästä meidän elämämme kätketystä kirkkaudesta, joka on Kristuksessa Jeesuksessa. Ja kun me kuoletamme nämä lihanteot, niin meidän elämämme ilmestyy yhdessä hänen kanssaan. Kun Kristus meidän elämämme ilmestyy, silloin tekin hänen kanssaan ilmestytte kirkkaudessa. Meidän loistaa, meidän naamamme kirkkaana, kuulkaa, pimeän maailman keskellä. Ihmettelet, että mikä tuo hohto oikein on. Kun tuo pyhä tulee tuolta, niin hänen naamataulunsa loistaa kirkkaudesta. Niin, säteilee rakkautta, säteilee puhtautta, säteilee Kristuksen valoa. Kun hänen elämänsä ilmestyy yhdessä meidän kanssamme, kun me vaellamme hengessä ja totuudessa, niin maailma näkee, että tämä on jotain muuta kuin tästä ajasta. Pyrkikäämme siihen, eikö vain, rakkaat ystävät. Me kiitämme, Herra, sinua tästä illasta ja me kiitämme, Isä, että sinä annat meille viisauden ja ymmärryksen tästä sanasta henkilökohtaisesti jokaiselle, Herra, että sinä olet puhunut meille semmoisia eläviä sanoja tänä päivänä, Herra, että me voimme ottaa ne vastaan, Herra, ja rakentua, Herra, yhteistä uskosta. Me kiitämme, Herra, siitä, että sinä annat meille voiman vastustaa näitä vihollisen juonia. Ja me kiitämme, Jeesus, että meidän elämämme on kätkettynä sinussa. Herra, sinä olet vienyt kaikki meidän syntimme, kaikki meidän lihantekomme ristin puulle. Herra, ja anna meille tuo henkesi voima niin, että me voimme kuolettaa lihanteot henkesi kautta. Me kiitämme, Jeesus, että sinä annat meille sanasi oikein elävänä, uskon kautta oikein elää meissä ja katsella oikein sitä kirkkautta, minkä sinä puetat meidän veljiä ja sisarien ylle. Oi Herra, minä rukoilen, että sinä nyt kosketat oikein meitä, Herra, sillä kirkkaudella, Herra, että sinä voit antaa tuon kirkkauden oikein tulla, Herra, tämän ihmisjoukon yläpuolelle, Herra, ja sisälle oikein asumaan. Herra, jos me tahdomme vaeltaa pyhinä kirkkaudessa, Herra, niin sinä tahdot meidän kanssamme olla joka päivä. Herra, anna meille voima vastustaa vain sitä lihan tekoa ja himoja. Anna, Herra, voima vastustaa ja hyljätä kaikki nuo kavalat juonet, Herra, mitä vihollinen syöttää meille. Me kiitämme, rakas Jeesus, mestari, että sinä jää tänä päivänä meidän sydämemme oikein puhumaan. Ai Herra, kiitos, että sinä olet siunaava näitä rakkaita ja oikein annat sellaisen uskon hengen oikein vaeltaa ja myöskin sellaisen Herran pelon hengen oikein, Herra, että me emme uskalla tehdä syntiä, vaan että heti kun meidän jalkamme astumassa synnin tielle, niin Herra, me taistelemme verisesti vastarintaa tehden syntiä vastaan. Oi Herra, kiitos Herra, että tänä päivänä sinä olet puhunut monen sydämeen, on tullut pisto sydämeen. On tullut pisto sydämeen, Herra, monessa eri osa-alueessa, Herra, sinä tunnet meidän sydämme. Ja Herra, me oikein pyydän, että me nyt otamme vastaan sen, mitä sinä tahdot tehdä. Oi Herra, Herra, sä näet, kuinka jonkun elämässä on tullut synti paljastetuksi ja todellakin se elämä, mitä on elänyt, niin ei ole kirkastanut Kristusta kaikessa.
Oi Herra, kiitos sen annat voiman näille rakkaille, että he saavat tehdä parannusta. Joo, Jeesuksen nimessä minä oikein kysyn sinulta tänä päivänä. Me olemme tässä nyt Jumalan kasvoi edessä yhdessä koolla. Ja jos sana on puhunut sinun sydämeesi ja sinä tahdot, että sinä teet täyttä totta Jumalan kasvojen edessä. Tahdot eroon tästä syntitottumuksesta, mihinkä sinä olet langennut aina uudestaan ja uudestaan. Niin jos sinä tahdot, niin Herra tahtoo sinut vapauttaa. Herra tahtoo antaa sinulle voiman siihen. Ja minä pyydän, että siinä paikallaan olet hiljentyneenä ja laitat silmät kiinni ja laitat pään alaspäin nyt. Ja me emme katsele oikealle, me vasemmalle, me katsomme vain Kristukseen suljetuin silmin sinua. Ja Herra, tässä hetkessä kunnioitamme toinen toisiamme, emme katsele oikealle, me vasemmalle. Ja katsomme vain päät painoksissa silmät kiinni sinuun Jeesus Kristus. Ja siellä keittiössä ja eteisessä ja sivuhuoneessakin jokainen laittakaa silmät kiinni. Ja minä kiitän Herra, että sinä olet puhunut nyt näille rakkaille. Kiitos, Herra Jeesus. Halleluja. Me kiitämme, Herra Jeesus. Anna Pyhä Henkesi nyt koskettaa meidän sydämiämme. Anna Pyhä Henkesi nyt koskettaa meidän sydämiä, paljastaa, Herra, niitä synnin tottumuksia. Oi Herra, minä kysyn nyt tässä kasvojesi edessä, tämän seurakunnan läsnä ollessa, että jos sinulla on joku sellainen syntitottumus, jonka sinä tahdot luovuttaa nyt Jumalalle, niin kukaan meistä ei katsele, kun sinä nostat käteesi ylös. Ja kiitän Jeesus sinua. Kiitos, kiitos, kiitos. Kiitos kaikissa, kiitos, kiitos. Kaikki kädet näet, kiitos, kiitos. Kiitos Jeesus, kiitos Jeesus, kiitos Jeesus. Voit laskea sen jälkeen, kiitos. Voit laskea sen jälkeen kädet. Kiitos siellä sivuhuoneessa joka paikassa. Kiitos Jeesus, kiitos Jeesus. Halleluja, kiitos Jeesus. Sinä näet, Herra. Kiitos Jeesus. Voit laskea kätesi, joo. Kiitos Jeesus, kiitos Jeesus. Isä, sinä tiedät, mikä on synti ollut näiden ihmisten elämässä, jonka he tahtovat luovuttaa nyt sinulle. Ja minä kiitän, että sinun sanasi on puhunut, Herra. Se on leikannut hengen ja sielun erottaen. Ja Herra, kiitos siitä, että se tekee täysin vapaaksi, kun me ojentaudumme tässä totuudessa, Herra. Tehden parannusta, Herra. Oi kiitos, että sinä olet vapauttava nyt tästä syntitottumuksessa. Jeesuksen nimessä minä julistan sinun syntisi anteeksi annetuiksi Jumalan pojan karitsan verellä puhtaaksi pehtyiksi. Ja kiitän, Herra Jeesus, että sinä olet kertakaikkisella uhrilla antanut, kantanut nämäkin synnit Golgatalla. Ja kiitos, Jeesus, että annat voiman vastustaa syntiä, vastustaa perkeleen juonia, voiman vastustaa sitä himoa, kun se syttyy seuraavan kerran. Herra, että verille asti tekee vastarintaa, eikä lannistu, ja sinä tulet ja annat voiton. Sinä koettelet, mutta sinä tulet ja annat voiton. Ja Herra, sinä jonkun elämässä teet niin suuren ihmeen nyt, että jonkun elämästä se poistuu kokonaan tässä ja nyt, että se ei tule enää mieleenkään. Ja sinä ihmettelet, että lähipäivien ja viikkojen aikana, että sinä yhtäkkiä huomaakin, että sinä et enää muistakaan tämmöistä asiaa. Sinä et enää muistakaan, sinä yhtäkkiä valautetaan mieleen, että sinähän on tämmöistä harjoittanut. Ja nyt sinulle tuli mieleen, että Herra, sinähän olet vapauttanut minut. Oi kiitos Jeesus, halleluja mitä tee. Oi kiitos Jeesus, rakas. Oi kiitos Jeesus, sinä voit nostaa nyt pääsi ylös ja avata silmäsi. Me kiitämme Herra sinua yhdessä tässä. Me kiitämme ja palvoamme.